No niin, Ville Tokkoilta moro. Nyt tehdään semmonen pieni testi, eli meillä on tässä pahvilaatikko. Ja me tullaan nytten pahvilaatikko pinnottamaan lava 20 detaililla, eli me tullaan tekemään yksi kerros pahvilaatikkoon, ja jolloin me nähdään kuinka hyvin se pitää vettä. Eli me tiedetään, että jos nyt laitetaan vettä, niin pahvilaatikko murenee. Mutta kun me laitetaan lava 20 detail ympäriinsä ja annetaan kuivua päivä, niin katsotaan mitä sitten tapahtuu. Lähdetään touhuun. Nyt meiselillä homma auki. Ja sitten vähän sekoitetaan tuotetta. Tää on hyvä sekoittaa huolellisesti. Meillä on tässä tämmönen keppi, mutta sekoitetaan vaan tarpeeksi. No niin, ennen kuin lähdetään levittämään, niin mä kerron tästä detail-massasta sen verran, että kun tarkasti katsotte, niin täällä detail-massa on seassa tämmöstä lasikuituverkosta silputtua jolloin saadaan niinku nurkakin jäykäksi. No niin, nyt meillä alkaa olla tuote sekasi. Lähdetään levittämään. Eli nurkista lähdetään liikenteeseen. Niin kuin huomaatte, niin pahvilaatikko on täysin auki, ihan ei mitään tehty. Sitten lähdetään levittämään. Eli tää levittää samalla tavalla niin kuin katotkin. Eli aina kaikki nurkat ekaksi ja yksityiskohdat. Me puhutaan Tokkoilta detail-kohdista. Ja kaikki nurkat ekaksi levitetään. Kaikki läpiviennit. Ja lopuksi vasta itse kattoo. No niin, nyt on pahvilaatikko käsitelty lava 20 detailillä ja annetaan kuivua nyt päivä ja katsotaan kuinka hyvin tämä tuote toimii. Pelkästään yksi kerros pinnotetta, kuinka paljon pitää vedenpainetta, eli tähän saa paljon vedenpainetta kun laitetaan vettä. Seuraava päivä, eli 24 tuntia sitten on pinnotettu ja nyt pahvilaatikko on kuiva, niin lähdetään katsomaan kuinka se vesi pysyy. Eli kerran vaan yksi pinnote kertaa laitettu. Ja siellä on nyt tommonen 5 litraa, mä käyn lisää vettä. No niin, nyt on uusi 5 litraa ämpäri. Elikkä siinä on tasan tarkkaan yksi pinnotekerta laitettu ja näin hyvin kestää vedenpaino. Elikkä 10 litraa on nyt vettä pahvilaatikossa, eli ihan perus pahvilaatikko. Ei vuodon merkkejä. Normaalisti katoille tulee 3 kertaa isompi pinnotekerta. Elikkä tätä pystyy asentamaan huovan päälle, betonin päälle, puun päälle, eristeen päälle. You name it. Haetaan lisää vettä. Nyt laitetaan lisää vettä. Eli me tiedetään, että kun tää laitetaan täyteen vettä, niin se
veden paine on melko suuri. Varsinkin täällä, jos tää on liitetty yhteen tää pahvilaatikko. Justiin tarkistin pahvilaatikon tilavuuden, niin tilavuus on 36 litraa. Elikkä siihen menis vielä vähän, niin käydään hakemaan vielä vähän lisää vettä. No niin. Kaadetaan vielä täyteen. Nyt alkaa ole aika lailla täynnä. Että justiin pinnotteeseen asti on nyt, että vähän tonne ehkä vei. Nyt se on niin täynnä kuin sinne voi laittaa. Lava 20. Mitä ikinä ongelmia sun vedeneristyksen kanssa ulkona tai sisällä, niin lava 20 hoitaa. Ja Top Coat Finland hoitaa asennuksen.